Korpi Forest tässä, tervehdys. Metsässä, kuten pitääkin. Ja tänään mulla on ilo taas esitellä meille meidän kuukauden ihminen. Tämä perinne, joka on jo useamman kuukauden ottanut tässä näin omaa rooliansa. Ja te nyt ehkä ihmettelette, että hei, missä kaveri on? Niin tällä kertaa kaveri ei kokenut omaksensa, että se haluaisi tulla niin kuin tähän videolle esille tai edes ottaa kuvaa siitä. Ja mä jotenkin ajattelen, että se on niin kuin enemmän kuin hyvä. Että ihminen uskaltaa sanoa sitä, mikä hänelle on juuri silläkin hetkellä sopiva. Ja tää kuuluu mun mielestä niin kuin syvästi niin kuin meidän kulttuuriin ja arvoihin. Että et me luodaan sitä niin kuin turvaa, että jokainen uskaltaa tuoda sen oman itsensä sellaisenaan kuin se on. Sehän ei aina tarkoita sitä, että me lähdetään säätelemään tälleen näin, niin kuin, että aina niin kuin jonkin asian niin kuin randomisti, että miten joku haluaa. Mutta se tarkoittaa sitä, että ne uskalletaan tuoda esille ja niistä pystytään puhumaan, että onko tämä niin tärkeä asia ja onko se just tässä semmoinen, että meidän täytyy mennä tälleen näin vai voidaanko me jotenkin muutenkin toteuttaa. Ja tässä kohtaa mä ajattelen, että tämä oli niin kuin enemmän kuin fine, että mä esittelen hänet, että ei hänen tarvitse tässä olla. Ja mä oon hyvin kiitollinen, että tämmöinenkin kulma tuli tähän näin niin kuin nostettua esille. Et ei ole yhtä tapaa niin kuin sinne onneen mennä. Mutta sen pidemmittä puheitta, mun plakat täällä jemmässä. Eli tämän kuun ihmiseksi, eli lokakuun kaveriksi, me ollaan niin kuin nostettu sellainen kuin Zoltán Markus, ja hän on vastaa meidän visuaalisuudesta niin kuin somessa ja brosyyreissa ja muissakin. Tosin ei tästä, tämä antaa vielä meidän omaa käsialaa. Mutta se miksi niin kuin Zoltán, mä voin lukea mitä tässä lukee. On ollut ilo nähdä, miten hyppäsit täysille mukaan tähän meidän settiimme. Olet ollut hienosti ja rohkeasti oma itsesi. Kerrot sen, mitä ajattelet. Annat erilaista näkökulmaa, jota me juurikin tarvitsemme. Haluat antaa parasta laatua ja sitoutumisesi on vähintäänkin samaa luokkaa. Eli Zoltán tuli tähän, niin kuin me lähtiin vähän tätä niin kuin katsomaan, että hei, alusta lähtee jeesaa meitä ja miten olisi. Se hyppäsi niin kuin täydellä sydämellä. Ja mä oon sit hyvin kiitollinen. Kiitollinen, että me ollaan saatu sut Zoltán tähän niin kuin mukaan. Ja sen takia, ja niin kuin sä niin kuin miten sen sanoisi, sä niin kuin elät niitä samoja arvoja, vaikka sun näkemykset on erilaiset. Sehän ei tarkoita. Arvot voi olla samat, vaikka on niin kuin eri näkemyksiä. Ja se on ollut tosi rikasta, mitä me ollaan saatu sulta. Ja plakatin lisäksi, ylläri. Tiri. Hei, ups. Pullo. Kuohuvaa myös Zoltánille. Tuttu ja turvallinen Bernard Massard, luxemburilaista. Mut hei, sen pitemmittä puheitta. Kiitos sulle, Zoltán. Kiitos teille. Ja hei, kiitos metsälle. Korpi Forest kiittää. Heips!